No niin, moro moro. Kiitos Mure haasteesta. Tosiaan tämä on tämä ALS Ice Hockey haaste, vai mikä tämä olikaan joku semmoinen. En minä tiedä. Mä oon muuten Jyväskylän keekki, että mennään sitä eteenpäin. Ei paha, ei paha. Totani, haastan yhden kovimman leuvonluoksuttajan tässä maapallolla, eli tuo Juha Vauhtipyörä Ahola Oulusta, ja sitten totta kai pitää haastaa omaa velipoika, eli Kimi Sauberi, uskon, että hän lähtee mukaan, ja sitten kolmantena mä haastan tänne, niin Toni Huhtala, että ei muuta kuin mukaan vaan. Yes.